Mä valitsin tähän valotuskuvaksi ihan kehyksiin tietyn muodon, koska se muoto tässä näin saattaa meidät alkuaikoihin. Se on se itse asiassa, mistä mä tulen tänään itse puhumaan. Ja mä uskon, että selviää myöskin todennäköisesti, että mistä tämä muoto myyteissä on oikein, mistä se on peräisin. Tervetuloa. Mä palaan vielä hetkeksi tuohon kesäkuiseen seminaariin, koska tuon seminaarin jälkeen niin mua jäi painamaan eräs asia. Kuinka moni teistä muuten oli tuolla Esoterian maailman seminaarissa kesäkuussa? Kuinka moni teistä on nähnyt mahdollisesti Vimeosta noita Esoterian maailman luentoja? Okei. Eli muutamia, jotka ei tiedä asiasta, he ketkä eivät ole niitä nähneet ja kuulleet, niin mä käsittelin siellä sellaista asiaa kuin pyhä arkkitehtuuri, toisin sanoen pyhien symbolien ja mittasuhteiden roolia rakentamisessa. Ja siitä, kuinka nämä perinteiset tavat, että ne ei pelkästään ole säilyneet puhutussa ja kirjoitetussa perinteessä, vaan ne on kulkeutunut myöskin mukana yhteiskunnan fyysisissä rakenteissa, kuten esimerkiksi juuri rakennusten muodoissa ja sitten mittasuhteissa. Mutta tämän seminaarin jälkeen niin mua vaivasi sellainen asia, että mä en mun mielestäni ollut päässyt tarpeeksi syvälle siihen aiheeseen. En joko omasta mielestäni niin uskaltanut sitä tehdä, tai sitten vaihtoehtoisesti, niin mä en ymmärtänyt sitä perimmäistä syytä, että miksi tätä pyhää geometriaa sellaisenaan, miksi on ollut niin tärkeä perinne, että se on säilynyt. Joten tämän kyseisen seminaarin jälkeen niin mä sukesin sitten syvään päätyyn saman tien. Ja kas kummaa, maailma aukesi jälleen ihan täysin uudella tavalla mulle. Ja se on se asia, mistä mä oikeasti tänään tulen teille puhumaan. En siis kaupunkien geometriasta, pyhästä geometriasta, vaan ehkä meidän mielemme pyhästä geometriasta. Eli mä tuun tänään puhumaan alitajuisesta maailmasta, tervetuloa, sekä sitten tiedostamattomasta maailmasta ja kuinka se on ohjannut ja edelleen ohjaa merkittävästi sitä, mitä me teemme ja ylipäätänsä miksi me teemme jotain asioita. Ja sen vaikutus se on ihan suunnattoman suuri, tervetuloa, ja se on niin suuri, että sitä ei oikeastaan vieläkään ymmärretä, mikä sen merkitys ja merkityksellisyys on. Ja kun mä kasasin näitä kahta luentoa, niin mulla oli tarkoituksena itse asiassa pitää toinen luento meidän muististamme, mutta mä joudun teidän ikäväksenne niin toteamaan sellaisen asian, että se muistin käsittely, mä otan sen täysin omana kokonaisuutena sitten esille jossakin vaiheessa. Et mä en näitä meidän mielemme peruspilareita, niin mä huomasin, että mä en yksinkertaisesti saa niitä yhteen 45 minuuttiseen millään mahtumaan. Ja ihan sama, sit mä olisin tehnyt karhunpalveluksen myöskin sille muistin käsittelylle. Ei sekään kokonaisuudessaan 45 minuuttiin olisi mahtunut. Ehkä sellainen pieni huomio ennen varsinaista materiaalia, niin yleensä kun mä käsittelen muinaisuutta, niin mä etenkin kun teen sitä vaihtoehtoisesti ja puhun esimerkiksi alkujumalista ja tällaisista, niin heidän vaikuttamisestaan täällä maapallolla, niin mä esitän asioita jossain määrin sellaisina, että he ovat olleet fyysisiä tai ainakin pystyneet vaikuttamaan ihmisiin jollakin tavalla. He ovat olleet olentoja, hahmoja, entiteettejä, mutta tänään me tutustumme heihin jossain määrin aivan toisesta näkökulmasta, sellaisesta, missä heiltä ei oikeastaan vaadita fyysisyyttä sellaisenaan, mutta se ei tietenkään niin kuin poissulje sitä mahdollisuutta, koska mehän ollaan varmasti huomattu se, että tämä maailmankaikkeus, se yksinkertaisesti, sen mekanismit, niin mielenkiintoisia kuin ne onkin, niin ne on ikään kuin heijasteita toisistaan ja myöskin skaalautuvia, mikä tarkoittaa sitä, että siinä on kaksi asiaa, mikä ei sen avulla ei poissuljeta heidän fyysistä vaikutusta tai sitä, että he olisivat voineet olla toisenlainen voima. Näiden kahden luennon lähteenä on Jordan B. Petersonin opus Maps of Meaning. Suosittelen ehdottomasti, todella
painava kirja, siinä on paljon asiaa ja muutenkin arvostan herraa ja hänen kirjoittamistapaansa sekä hänen syvällisyyttä ja tulkintaa, analyysiä kaikista asioista. Mutta mikäli me nyt aloitetaan tämä asian ruotiminen, niin on varmasti syytä aloittaa arkkityyppien isästä, eli Carl Jungista, joka esiintyy tässä diassa oikealla. Heille, ketkä on kiinnostuneita psykologiasta tai vastaavasti sitä opiskelleet, niin Jungin 12 arkkityyppiä saattaa olla hyvinkin varmasti tuttu juttu. Jung, joka siis oli psykiatri, hän oli analyyttisen psykologian perustaja, niin hän kehitti käsitteen arkkityyppi vastaamaan eräänlaista ihmismielen piilotajunnan teemaa tai itse asiassa useita teemoja, jotka sitten ilmenevät meidän psyykkeessämme täysin luonnollisesti ollen eräänlaisia yleismaailmallisia ajatuksia, jotka sitten mahdollisesti koostuvat myöskin edellisten sukupolvien kokemusperinteestä. Eli tässä on myöskin tällainen biologinen evolutiivinen jatkumo käsite. Ja vaikka mä nyt just määrittelin teille sen, mitä me ymmärretään jungilaisesta arkkityypistä, niin meillä ei oikeasti ole missään määrin täysin selvää, että mitä Jung itse arkkityypillä tarkoitti, koska se arkkityyppi käsite, niin se on yksinkertaisesti niin monimutkainen ja monimuotoinen ilmiö.